4 on niitä vaan, 1 on tie. Ne yhdessä laivan kurssiin vie. Jos yhtä käännät, niin käännä myös muita. Sillä yhteisen ruorin ovat ne puita. Tiedäthän sen, että aineista kovin on timantti jalokivistä somin. Se pelotta iskee kiveä päin ja uhokas näin ja näin. Kallonkin näkee ehkä peljästyy ja onpahan sille kenties syy. Kin uskaltaa haastaa hahmolle tälle, niin tyhjät taskut jää yrittää jälleen. Kobra se puree ja pistää kuin kyy, se harvoihin sieluihin mielistyy. Loppumatta se vaanii ain, voi miekka sen taltuttaa vain. Se miekka on puhdasta hopea kai, vaikka kultaisen ruodon sisälleen sai. Ystävä ei tämä miekka tapa, Gloria Victis huutaa sen läpä. Vaan kaikkien keskellä kultainen mies, joka monella nimellä kulkee kenties. Se keskeltä yhdistää ruorin puita, ilman häntä ei olisi miekkaa ja muita.